Hyvää päivää, se on autotallimeininkiä taas täällä. Taas on selittää varmaan, että miksi ei ole tullut videota, koska te näette, että minä olen tällä hetkellä armeijassa, tai korjaan puolustusvoimissa. Elikkä tänään olisi tavoitteena kuvata taas uudesta autosta videota. Ja no, mennään itse asiaan. Tämmönen pieni hankinta tuli tossa muutama kuukausi sitten hommattua mun ja mun iskän yhteisesti. Nyt meillä on vähän mielenkiintoisempi vehje luvassa, kun toi Caprice on kuitenkin aika yleinen auto vielä Suomessa verrattuna moneen muuhun. Joten ei siinä mitään, eihän mennä suoraan itse videon aiheeseen. Elikkäs, tervetuloa tänne Hyvinkään kurlinkihallille, tänne pihaan. Mä otin täältä tämmösen pienemmän pläntin, missä on vähän rauhallisempaa. Niin tässä on nyt meidän vehe. Se on 6-vitoinen Plymouth Valiantti. Vähän likainen sellainen, kun en mä kerran pesee sitä tänään. Mä halusin kuvaa tämän videon. Mut joo, tää on siis ollut museoautona Suomessa vuodesta 1999. Ja tää on aika kiva vehje siinä mielessä mennä kavereitten kanssa, että tää on kuitenkin 6-paikkainen. Tää on aika pirteä vehje, kun ei tää paina kuin 1200 kiloa. Ja tämähän on melkein nykyautoon verrattava. Se kulutuskaan ei ole kovin iso. Parhain mitä mä oon saanut tällä vehkeellä vetämään, niin on 6,3 litraa sadalla. Ja tää on tämähän on tämmönen ihan perus kaksovinen Valiant 100, että eihän tää on aika sieltä halvemmasta päästä, et eihän tässä hirveesti oo, kun eihän tää olisi automaattika. Mut joo. Tällainen pieni heräteostos. Tän näköinen takaata ja yksi putki, mistä kuuluu aikamoista röpötystä. Ja ei siellä ole kuin yksi änkkä niin kuin tämän päivän autoissa muutenkaan. Ja sitten jos katsotaan sisälle, niin tämmönen peruspunainen sisätila aika hyvässä kunnossa. Kyllä mä uskon, että tää on joskus uusittu. Kun se on myös jännä, että se vanha omistaja, se on laittanut tänne takapenkille turvavyöt niin kuin lasten istuinta varten. Se on eteen laittanut pelkästään niin kuin nää vyön, mihin noi tulee ne kiinni. Kun tässä kuuluisi olla lannevyö. Tässä on pelkkä se kiinnitysosa, mutta ei ole itse sitä vyötä. Sitten meillä on vähän pioneeria täällä ovessa ja aika hyvin otettu punainen mätsäävä väri. Sitten no, tosta oikein ovi, tossa on ikkuna. Sitten meillä on täällä ihan perus nää tuuletusikkunat, aika mukavat tälleen lämpimällä säällä kun on. Yksi valitus mikä mulla on näistä peileistä, niin nää on silleen, että sä pystyt säätämään näitä, sä tarvit ruuvimeisselle, mutta toskin perässä kun on tää joku mikä nikkeliruuvi onkaan, niin on silleen, että joo, se on niin korrosoitunut kiinni, että kun sä yrität vääntää sitä, niin se ihan pienestäkin alkaa mureneen, niin se on hyvin mukava, että ei teikin ton peilin kanssa, kun tosta ei näe niinku hevohelvettiä, kun tuo on se, että se ottais apukuskin paikalla ja sit kyllä näkee. Sitten, no, tämmöistä lattiamattoa, tämmöistä vähän viininpunasta täällä. Mä tiedän se entisöjä, ketä tän on tehnyt, niin se on joko tehnyt liian ison maton tosta, tai se on vaan heittänyt sitä tänne, kun tää on ihan rypyillä. Mä oon yrittänyt vähän sitä suoristella. Sitten joo. Valiant. Tommonen ihan perus vanha auton torvi. Sitten meillä on yksi mielenkiintoisimpia asioita on se, että tätä ei tosiaan ole otettu edes automaattina. Eli tää on manuaali, se on meidän poli, siinä on meidän kässäri tai hätäjarru, mitä haluatte sanoa. Elikkä miten tää vaihteessa menee, niin yksi, tälle on tää vapaa, 1, 2, kakkonen on tuolla takana ylhäällä, 3 takana alhaalla ja sitten mistä vietetty pakki on niin eteenpäin ja ylös. Tuolla on pakki, eli tää on vaan 3-vaihteinen manuaali. Tää pitää ensi kuussa taas käydä leimaamassa, tulee 4 vuoden leima. Ja asioita, mitkä tästä niinku vaatii ehkä leimalla on tää saatana. Siis tämä on manuaalinen käsipesurin pumppu, eli tää on lasinpesin. Mutta se on joko tukosta ja sit se ei muutenkaan tee mitään. Mä ajattelin vaihtaa
napin tonne tilalle. Napeista puheen ollen. Se vanha omistaja, joka tän on tehnyt ja purkanut joskus tämän sisäosan, niin on tehnyt niinku maailman huonoimpaa sähkötyötä suoraan sanotusti, että kaikki johdot jos oli johto, mitä ei tarvittu, se oltiin vaan leikattu ja teipattu. Tai sit vaihtoehtoisesti johto, joka piti yhdistää johonkin, niin se oli vaan kieritetty yhteen teippiä päälle ja sit se on hyvä, ja sit kun pistät käden tonne alle, niin sieltä tulee puolet kamoista irti. Kaveri, joka katsoi tonne alle, niin se oli jo saada sydänkohta, kun se on vähän parempi noiden elektrikonoottien kanssa kuin minä osaa puhuukaan, sähköjen kanssa. Niin joo, se äijä oli tehnyt silleen, että miten se käynnistit tän oli se, että sä pistit virrat päälle ja tässä oli starttinappi. No, mopareissa on semmonen hauska starteri solenoidi, mihin se oli laittanut sen johdon kiinni. Mutta se oli vaan tehnyt loppupeleissä silleen, että se oli vaan skipannut virtalukon silleen, että sä saat virrat päälle, mutta se starttinappi oli pitänyt niinku lisää sen ihan muuten vaan. Museoauto by the way. Sitten meillä on ihan perus. Jos pistän tosta vaikka virrat päälle, niin meillä on vilkku. Todella mukavan tuntunen käteen, ei oo sille liian jäykkä. Se on just semmonen, se on sopiva. Meillä on öljyvalo, joka ei toimi. Meillä on meillä pitkien valo, joka toimii. Ei sitä näy, kun on tälleen kesä, mutta tosiaan meillä on lait, siinä on parkit, siinä on noi ajovalot. Sitten pitkät on täällä koivessa, niin kuuluukin olla tossa napis. No ei, tällähän ei siis ajaa kuin parkit päällä Suomessa päivällä. Sitten meillä on Vipers, jota mä en aio laittaa päälle, koska noi paukuttaa ihan helvetin kovaa, kun se on niinku klonk, klonk, klonk. Ja se syy, miksi se paukuttaa, on se, että Chrysler on ajatellut, okei, miten me tehdään tää meidän auto. Laitetaan se vivusto tonne taulun alle, että se varmasti pitää hyvin paljon meteliä. Sitten, no mittaristosta ei oo moparin perussähköt, eli no mittareissa toimii bensamittari ja sekin toimii ihan vitun paskasti ja laturin mittari ja lämpömittari ei sano mitään. Sitten meillä on ratio, joka toimii jotenkin. Meillä on puhallin ja siihen säät. Tää menee rekka. Eli ei tässä nyt silleen hirveempi oo, että mukavinhan tää on ajaa. Siis jos joku miettii mikä tää noppi on, niin tässä on alun perin ollut ihan perus automaattiryyppy, mutta sitten se on vaihtanut sinne jonkun Kiinakaasarin ja laittanut siihen tämmösen manuaaliryypyn. Penkki on pehmeä nahkainen sohvapenkki. Sitten voidaan käydä vaikka tuolla takapihalla. Mä tykkään siitä, mun GoPro on aika lämmin jo, että mä oon kuvannut 7 minuuttia. Yksi purkki vedet pitää aina olla. Takapenkki, no se on tollanen hättuille, saisi ihan mukava. Sinne saa 3 kajaria parhaimmillaan, jos mä oikein muista. Sitten voidaan vaikka seuraavaksi katsoa konetilaa. Eli konetilahan aukeaa silleen, että tossa laitetaan sormi tohon, käännetään vasemmalle. No avautuu tuulilukko, nostaa ylös ja tadaa, meillä on 225 rivi 6. Tuolla on pissapajasäiliö, siinä on torvea, siinä on laturi. Akku on täällä, että tää on niinku konetila, missä ei oo yhtään mitään. Täällä on nää sähköjutut. Siinä on jarru, säiliö, ei oo tosiaan tehostinta. Siinä on pelkkä sylinteri. Siinä on meidän mittarikaapeli. Mikä toi saatana resistoria ja no meidän kaasuvivustot ja kaikki. Niin tää oli se, että se oli skipannut tän kokonaan, että mä en muista mikä näistä vaijereista meni, mut se oli vaan silleen, että joo, laitetaan nappi siihen väliin ja tässä on ihan jäätävän kokoinen tossa startti. Mä en tiedä, ainakin luulis, että starttaa, jos ei muuta. Tehdä silleen, että katsotaan toi kontti vielä ja lyö sitten käyntiin, eli tää menee kiinni ihan tälleen. Se on peltisin luukku, mitä ikimaailmassa on tehty. Kuulostaa nimittäin aivan siltä. Sitten me päästään luukkuun käsiksi. Me otetaan tämän pyöreä avain, niin jostain syystä tässä ja sitä laitetaan väärinpäin vaan oikeinpäin. Ja no semmonen ihan perusluukku, että siellä on tilaa. Tuo mun iskän tekemä matto tommosesta palasesta. Mä ajattelin, jos mä yhdessä jossain kohtaa tekin siellä kokonaisen maton sinne itse. Mut tilaa on, että kyllä tänne yksi läski on kerran laitettu jo kerran.
Se oli vähän kavereitten kanssa riautti. Juu. Ja tääkään niinku miltään kaikkialta selvinnyt, että tossahan on aika selvä lommo. Senkin kyllä saa oijottua vielä, ettei oo mikään mahottomuus. Ja tossa on vähän kittiä laitettu. Ihan vaan sen takia, ettei ruostu. Ja kukka on tossa pikkusen, mutta ei pahemmin silleen. Tässä seuraavaksi silleen, että pyörätään käynti ja katsotaan miltä tää kuulostaa, koska se varmaan kiinnostaa teitä eniten. Sellainen vei. Sitten yksi asia, mikä mä unohdin esitellä, niin meillä on täällä 60-luvulla ihanasti tehty nää jutut, että vaikka tääkin kun vaikuttaa vitun tyhjältä idealta, mutta tää on ehkä tehokkain tuuletus ikinä. Eli meillä on luukku, avataan luukku, sieltä tulee suoraan kylmää ilmaa. Luukku kiinni, ei tule enää kylmää ilmaa. Eikö oikeesti varmaan paras feature melkein tässä autossa. Tossa voidaan laittaa tonne puolelle vaikka tuohon. Täällä laitetaan vittu vaan koko paska. Ei sitä ei vaadi. Niinkäs sanotusti. Oikein voidaan laittaa se tuohon. No. Sitten laitetaan kamera jotenkin tohon järkevästi. Mä en nyt tiedä, että miten mä saisin sen oikein paremmin, että te näkisitte kans mihin mä ajan. Koska ei täällä ole oikein paikkaa. Tosiaan. Otetaan kepistä kiinni. Kytkin pohjaan, ykkönen tuolla, parkit päälle, noin, käsijarru pois ja lähdetään niinkin sanotusta ajamaan. Tässähän ei oo siis edes ohjaustehostinta, että tää on niin halpa malli, kun tähän olisi saanut automaattivaihteistoa, nappivaihteistoa, kaikkea hienoa, niin ei tähän malliin ei oo otettu. Mut vedetään tänne joku pieni semmonen kiva lenkki. Ja katsotaan sitten, että miten tehdään. Sieltä tulee rekka oikealta, jota te ette näe välttämättä. Ja sieltä tulee ransiitti seuraavaksi vasemmalta. Tuo rekka voisi pikkainen alkaa niin tulee vauhdilla. Ei kerkee, koska tuo ransiitti tulee tässä sekunnilla. On muuten hyvä. On muuten vanhempi 99 ransiitti. On muuten ruosteessa. No kaikkihan noin kyllä on. Oi Jeesus, nyt täällä on taas vitullinen ruuhka. Toisaalta kello on jotain, minä tiedän mitä se on. Vittu mennään sit tonne oikealle. Tässä siis on vielä semmonen hassu juttu, että toi mittari heittää 10 kilometrillä alas. Että korjaan ylöspäin. Et kun mä ajan 60, mä ajan oikeesti 50. Mä ajan 50, mä ajan 40. Paitsi sitten kun te ajatte 100 tällä, niin sit se alkaa heittää vähän enemmän. Mä muistan, että olisiko sun pitänyt ajaa 150, niin sit sä ajat 120. Kyllä tää ihan hyvin motoriikin tää 100, että jos se 120 vedät, niin kyllä se kone alkaa siinä kohtaa huutaa aika hyvin. Mut 160 näillä vaihdeväleillä ja tuolla koneella pitäis päästä. Mitä mä sanon? 160 juu. No oikein. Toivotaan näin. Kyllä tää tälle ihan mukavainen cruisailuauto on. Kyllä täällä nyt ajaa. Kyllä tässä daily driverinkin saisi ihan helposti. Ei tää kuluta niin paljon, että kyllähän jos sä käyt töissä, niin on niinku ihan vitu hyvät mahdollisuudet ajaa tämmössä vaikka joka päivä. Tänä päivänä se on aika lailla, että mitä vanhempi auto, niin se vähemmän se maksaa kans pitää. Sehän riippuu niin monesta asiasta, että mistä se askutus tulee. Mennään tänne. Mennään Sveitsiin. Tervetuloa Sveitsiin. Tää on kans kiva auto ja hiekka täältä. Siis no totta kai tää on rakennettu siihen aikaan, kun ei oo ollut vittu muuta kuin hiekkateitä. Tää on muutenkin Suomi-auto. Ja no niin. Mun kaverihan ajoi tällä hiekkatieltä jos kuin pitkään matkaa ja sanoi, että tää menee paremmin kuin se Avensis. Mut
sehän on tarkoitettu jo aika lailla asfaltille. Eikä tää mikään huono oo kääntyy. Tää on yllättävän hyvä kääntöselle mikä tässä on. Et jos joku tätä sanoo on vaan laivaksi verrattuna siihen letukkaan, niin hyvin väärässä. Tässä kanssa yksi asia mitä on huomattu, niin ajaa, että tää tökkii vähän sen kun sä nostat kaasun ylös, eikä vaikuttaa siihen, että vähän toi karkaa, niin se olisi väliä, mutta ei se kauku kattoo ja korjaa. En tiedä onks toi muuten kuinka edessä. No pääasia, jos mun naama näkyy, niin se pääasia muutenkin on. Niin taas kakkonen, aletaan menee aika hiljaa. Joo, jos mä saisin tän videon jopa tänään pihalle, niin vois olla ihan jees. Katsotaan, jos nyt päästäis vetää johonkin muualle. Mistä täältä ajetaan pois täältä? Kakkosella se tökkiminen huomaa parhaiten ja ykkösellä, kun ne on ne lyhkäisimmät vaihteet. No tosiaan, tässä on sellaiset jouset, että tässä on vääntötangot edessä ja lehdet takana. Ja mä nyt sanoin, että tää mikään paras auto olisi ajaa, mutta kyllä tää nyt voittaa aika paljon, aika puun monen tämän päivän auton silti henkilökohtaisesti. Ja kyllä tuo tankilla nyt semmosen lähes 700 kilosaa pääsee. Tässähän on semmonen 68 litran tankki. Se vetää aika hyvin jos pääsee sen verran. Yhden kerran on vaan tyssännyt sen takia kun bensa loppui ja sekin on se, että toi vitun mittari ei toimi. Me oltiin ajamassa stadista takaisin päitä. Driver polva. Tämmönen ihan, en mä tiedä, tää on auto. Et se enemmän autoksi tätä vois saa. Ja tää on ajaa eteenpäin, tää menee eteenpäin, tää menee taaksepäinkin jos sä haluat. Tämmönen ihan mukava vehi. Ei vaadi liikoja. Mä laittaa toi kiinni. Mä saan vähän meteliä pois, vittu se on vaikea saada yhdellä kädellä. Noin, nyt se on kiinni. Tässä täällä on hyvinkin olla semmonen kiva hiekkatie, mitä täällä vois paukuttaa. Katsotaan, voisiko mä taas siellä sinne suoraan. Mä en nyt tiedä, mä löysin täältä jonkunnäköisen hiekkatien, no ainakin jostain Hausjärven suunnilta, niin vittu että tätä ajaa hyvin tätä. En mä kyllä tiedä mihin hevon helvettiin tää on menossa, mutta ihan sama. Lauta, että en tiedä. Oikeesti kiihtyy ihan ok hyvin tää auto, et eihän mä ajaa ku vittu pintakaasulla, niinku tää ei paina mitään. Siinähän se on. No missähän hevon helvetissä meikäläinen vetää tällä hetkellä. Joo, katsotaan selviää, että pääsekö ikin kotiin, että jos tää video tulee koskaan pihalle, niin siitä te nyt näette sitten. Mut joo. Näistä tämmönen pieni testi tähän. Joo, kyllä mä nyt sanoin, että se kirjoittaa aika hyvin. Ja täällä on jotenkin kämppiä. Tää kirjoittaahan tää hiekkatie, mutta kyllä se asfaltillakin on ihan toinen. Ei meinaa kamerakin lähteä karkuun. No mulla ei sit lyhtää sit vittu mitään tietoa missä mä oon. Jossain maatila-alueella. Mut joo. Tällaiseen autoon tää maisema on aika sopiva. Et juu. Mä voitais alkaa pikkuhiljaa jättää tätä esittelyvideoa tähän näin.
En mä tiedä, jäiköhän mulla mitään joku hanskalaatikko, mut vittu se vaan on vaikka tollanen, jos jotakuta se kiinnostaa. Että mä en nyt tiedä enää, että missä mä oon, ehkä mä olen käyty takaisin, mutta tosiaan, voitais alkaa jättää tätä videoa tähän. Ei siinä mitään, moi moi!